mentality, where she was once queen of underground. Now she's no one, free of bonds, supreme, but the soul has been always gone. So where is it going now, and what is wrong with us? She wrote a book once, I heard it was fun. But who can have 30 to understand? She gives up to her face, she shouts to me. All this talk of losing hold of your self-control. We're talking, joking, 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 I'm just letting her know. She's on screaming faster and you're not thinking. Faster. Mutta eikö se ole hyvät musapusut puolesta? Tässä on tössä. Laurin laulu. Laurin laulu on paljon kirkkaampia. Lauri vaan loistaa sinne vieressä. Minä tässän pössö. Joo, ihanalta kuulostaa. Emme ollenkaan laulua. No, ei ihan mitään. Parempi, vielä vähän. Parempi. On se parempi? Mutta Lauri, sua ei kuulu ollenkaan. Aja. No nyt kuuluu. En mä keskity tollasiin asioihin. Laura Mikke. Mä vaihdan Mikkeä, että mä pääsin pois. Niin, nyt mulla on hyvä sauna. No niin, ja nyt jes, tää on ihan mahtavaa. Sopii sulle hyvin. Niin sopii. Ja sitten se on...
nyt tulee uusi masentua. Mutta se ei ole oikeasti masentua.